Moikka, eli LPS Jasmine TV täällä ja sori tää juontaja, mutta kun en halunnut käyttää nyt muuta. Johtaa vaan vitsi. Mun oikea juontaja oli tänään. Joo. Eli moikka! Ja tänään mä kerron teille 2 eri asiaa ja kivasti toi hiljastaa tosta, mutta ensimmäinen asia siis oli se, että kun on nyt syyslomaviikko, siis nyt kun on sunnuntai, niin sitten maanantai on kokonaan syyslomaviikko. Ja silloin mä voin tehdä enemmän videoita. Ehkä jos mä haluan tehdä videoita silloin. Mutta mä yritän tehdä enemmän videoita nyt ensi viikolla, eli huomisella viikolla. Mulla on hirveä nuhaeläin, mutta se ei ole vaarallista. Mä en ole vaan niistä niin sen takia. Joo, mutta ette varmaan kiinnosta. Mutta se toinen asia oli se, ja muutenkin mä voin tehdä videoita enemmän, kun mulla ei ole kouluasia stressaa mua eikä mitenkään häiriä. Ja se toinen asia. Mä saan vaihtopetsit ja se on se harmaa seisova kissa, millä on nää rajattu ne jutut ja sitten se on semmonen, mikä on LPS TV:llä siinä musiikkivideossa. Se seisova. Miten mä nyt selittäisin sen? Se on se harmaa, mikä on siinä ihan ruusu juttu. En muista sen kappaleen nimeä, mutta kuitenkin se, koska mulla on itselläkin tulossa se YouTubeen. Mä en tiedä, onko se jo tullut, mutta ihan sama. Ja ja sit mä saan sen kollien, mikä on semmoinen tällainen, mutta se on ruskea. Ja sit siellä on tästä semmoset tummanruskeat, niin kun se menee silleen jotenkin tälleen ja sitten on tänne korveasti. Se on ainakin LPS TV:llä. Joo, mutta mulla ei ollut muuta. Moikka! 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 Moikka!